kaastelin nyt. Niin, tervetuloa kansalaisopiston Juankosken kevätkauden viimeiselle kurssille. Ja meillä on niin kiire tässä päästä juhlimaan, että me ei keretä Tuija kerkeä samppanjapulloa avata normaalisti, niin me avataan se sapraasella. Ja kun ollaan täällä kehäkolmosen ulkopuolella, meillä on samppanjamiekkaa, mutta pesurikassara käy oikein hyvin. Kuoritaan noi koliot pois, löysytetään pikkusen metallikehikkoa siitä, ja pullossahan on sitten, kun se rakennetaan, niin siinä on semmoinen sauma, ja sitä saumaa pitkin sitten tällä teräaseella viedään. Sitä ei lyödä, mutta voimakkaasti napataan, ja tämä ei ole voimalaji, vaan taitolaji, ja 45 astetta suurin piirtein toisista poispäin, ja olkaa valmiina sitten lasi alle, niin se lähtee siitä. Pari autoa kokeillaan. No niin, kolmannella. 1, 2 ja nyt. Hyvä. Ihan kävi. Kiitoksia vaan. On Tuija harjoitellut koko kuukauden. Sen perään pitää vielä sanoa, että tämä on ainutlaatuinen tilaisuus. Harvoin aidolla samppanjalla tulee tehtyä vastaavaa, mutta nyt ajateltiin juhlan kunniaksi. Niin, ja sitten siihen lähti tämä kevät hiekatkin lähti samalla. Sielläkin pappi seikasi. Pitänyt sattua yhtään. Joo. Saan jo venä. Mikä on verikokeet? Kumpikin vapisutta, niin silloin sattuu. Minä voin kaahella kyllä jo välillä. Nyt me käsi väsyymään. Laittaa kästä. No niin. Otetaan keväälle ja kurssille ja hyvä. Kyseessä on Suomen tämän hetken edullisin samppania, joku 22 €, ja ei silleen hassumpi yhtään näihin kevätjuhliin. Kiitos tästä ja lähdetään sisälle. No niin, kiitos. Pitäisikö se korkki ehtiä korkki pitää? Tuossa on korkki tuossa.